Mulla on mun kampaajakorneri. Moi, me ollaan kampaajakornerissa. Me tehdään Annalle tässä kiharautasuoristusradalla. Tänne on laitettu lämpösuoja alle ja otetaan tästä tällainen isohko osio. Otetaan sormien väliin. Tää on suoristusrauta. Laitetaan suoristusrauta lähelle tyveä. Laitetaan koira vinkumaan ja pyöräytetään 180 astetta. Ja vedetään. Ja sillä ei tapahdu mitään. Tämä on paras video, mitä mä oon ikinä tehnyt.